Nyt mä näytän ne asiat, mitä mä laitan kouluun, kun mä menen. Eli tänne alle mä laittaisin rasvaa, mutta mulla ei nyt sitä rasvaa tässä. Joten tähän. Mun pitäisi ostaa toinen, koska siis... Ja. Sitten seuraavaksi mä laitan tätä. Mä laitan oikeesti ihan randomi kaikki järjestykset. Eli niin tätä. Sen jälkeen, tuon bronzerin jälkeen, mä laitan aina tätä. Ja tästä mä laittaisin aina tätä alempaa, mutta joskus mä laitan tätä. Seuraavaksi, jos mä kerkeen, niin mä laitan myös tätä puuteria. Mulla on tähänkin semmonen vippa, mutta joo, mulla on myös beauty blender. Sitten toiseksi viimeiseksi mä laitan tätä vesiskan hulteraa, joskus näin. Sitten lopuksi highlighteri. Moi, kiitos kun katsoit videon.